Niin, täällä ollaan Hemmingangas. Hemmingangas, talvinen miljöö. Täällä saa parasta masennuslääkettä. Täällä on tämmöiset lumiset näköalat kyllä korostuneet. Siitä huolimatta olen vähän täällä vieläkin jyystänyt polttopuuta. Tämmönen luminen maisema on niinku tämä toiminta ympäristö. Täällä on niinku jatkuvasti otettu tätä mittaa, kauanko pystyy vielä polttopuuta täällä liiterin ja puupinon takana jyystämään. Polttopuuta. Täällä on polttopuun tämmöinen talvinen polttopuun jyystäminen käynnissä. Niin kauan kun täällä pystyy vielä jyystämään tätä polttopuuta hakkaan täällä niinku hallitusta kirveellä nippuun pakkaan. Polttopuuta perkusta rallaa täällä polttopuussa. Polttopuu on tää talvinen polttopuu.